Tervetuloa seuraamaan videologian ja chilien kasvatuksesta vuonna 2019. Tämä on 4. vuosi, kun tätä nyt teen, ja tänä vuonna halusin tämän dokumentoida. Mulla on täällä 25 purkkia näennäisesti multaa, mutta niissä kasvaa nyt siis 6 erilaista chiliä. Mulla on siellä Scotch bonnettia, revittiä, poplaanoa, vihreätä, punaista ja keltaista chiliä kasvamassa. Jokaisessa kupissa on 3-7 siementä idealla, että yksi on liian vähän, jotta siellä varmasti jotain lähtisi kasvaa. Ja jos niitä nyt nousee sieltä useampi, niin sitten karsin pois sieltä huonommat ja jätän sinne parhaimman kasvamaan itekseen. Multana käytän Kekkilän yrttimultaa, luomuyrttimultaa. Tää oli ihan puhdas vahinko. Tää luomuhostaminen ei ollut tietoinen ratkaisu, enkä aio mitenkään luomuviljellä kyllä näitä chilejä. Niin ruukkusoraa käytän, näytän kohta mihin. Siemenet hankin ostamalla chililajitelman kaupasta, ja josta tein sitten piripirikastiketta. Ja tässä tekovaiheessa saatiin vaan siemenet puhtaasti talteen ja laitoin likomaan veteen ne siemenet noin vuorokaudeksi ennen tätä kylvöä. Kylvö yksinkertaisuudessaan tapahtui niin, että sekoitin tässä muovikulhossa multaa ja vettä, että sain siitä semmoisen mukavan kostean kasvualustan näille siemenille. Ja sen jälkeen laitoin sitä multaa näihin kuppeihin. Mä käytän tämmöistä tuplakuppimenetelmää. Tässä on 2 kuppia päällekkäin. Päällimmäisessä kupissa on reiät täällä alareunassa. Noin siinä se näkyy. Lisäaksilalle leikattu tuommoinen 2-3 sentin aukko, josta pääsee sitten ylimääräinen vesi valumaan tänne alla olevaan kuppiin. Ja toisekseen myöskin altakastelu onnistuu. Nämä on noin 2 desin kertakäyttökuppeja, mitä saa jokaisesta kaupasta. Tämä alempi kuppi on siis ehjä, tässä ei ole mitään ihmeellistä. Olen kirjoittanut tähän, että mikä lajike. Tässä näyttäisi olevan revitti ja sitten tuolla pohjalla on tommonen ruukkusoran kappale. Siinä voi käyttää myös kiviä tai vastaavaa, mutta nyt on lunta niin paljon tänä talvena, että kiviä oli mahdoton lähteä ulkolta hakemaan, eikä ollut viime vuotisia tallessa, niin sen takia tuommoista. Tämän idea on siis se, kun tuolta jossain vaiheessa lähtee juuret kasvamaan tänne ihan alas asti, niillä juurilla on pikkasen enempi tilaa, koska tuolla pohjalla on nyt ton ruukkusoran kokoinen tyhjä tila. Eli siemenet laitoin tähän mullan päälle ja sitten laitoin ihan ohuen kerroksen multaa vielä päälle, jonka sumuttelin ihan perussumuttimella sitten vielä lisäksi kosteaksi, jotta sitten on siemenille hyvä kostea olla siellä. Ja mulla on tänä vuonna käytössä tämmönen lämpömatto. Tää on itse asiassa Matelioille tarkoitettu lämpömatto, minkä löysin torista puoli-ilmatteeksi. Toimii infrapuna-ideologialla ja simuloi auringon tuottamaa lämpöä. Ja kun varsinkin tässä idätysvaiheessa se lämpö ja kosteus on näille siemenille minun kokemukseni mukaan äärimmäisen tärkeää, niin täällä tehostetaan nyt sitä lämpöpuolta. Lisäksi mulla on täällä lisävaloa, kun nämä siemenet nyt vaan lähtee tästä kasvaa. Tässä idätysvaiheessa ei tarvi lisävaloa. Tämä huone, missä näitä se on, niin on ihan täysin pimeä, jos ei nyt täällä kukaan asioi. Mutta siinä vaiheessa, kun nämä siemenet on itänyt ja rupeaa versot sieltä puskemaan pihalle, niin silloin ne tarvii lisävaloa. Ja silloin mä sitten isken tämän päälle ja sitten tää näyttää täältä tää huone sen jälkeen. Tää on ajastettu silleen, tästä pystyy toki muokkaamaan sitä ajastusta, mutta nyt tuo muuntaja tuolla hoitaa sen niin, että aamu 8 menee päälle virta tuossa ja ilta 10 menee pois, niin siinä on reilu annos valoa sitten näille lisäksi. Sitten sen lämmön kanssa ja veden kanssa, mitä sitten mullasta tulee myöskin. Myöhemmin keväällä niin pyrin siirtämään nämä ikkunalaudalle, mutta siihen asti niin saavat täällä lisävalon kanssa. Toimittajalaatikko täällä on ihan vain sen takia, että saan hajautettua ton valon pikkasen ylemmältä näkymään sitten useammalle purkille. Tässä päällä on nyt ihan muovikelmu.
joka sitoo sen kosteuden paremmin noihin kuppeihin. Niissä on myös pieniä reikiä, näkyisiköhän tossa, jotta sitten liikakosteus pääsee sitä kuitenkin haihtumaan, koska ei ole tarkoitus näitä saada homeeseen. Siinä tämä nyt tähän väliin. Katsotaan mitä tästä tulee. Laittakaa kommenttia alle, jos siltä tuntuu. Ja mä veikkaan, että nämä on nyt 3 päivää täällä itänyt, niin viikon sisällä varmaan pitäisi jotain tulla jo ulos. Niin mä laitan sit uutta videologipäivitystä, kun on jotain päivitettävää. Siinä se tähän väliin. Kiitos ja